Moikka vaan kaikille! Hitto, musta tuntuu oikeesti, että mun silmäpussit piistää maata. Mutta onneksi nyt alkaa muutaman päivän pääsiäisloma, jota mä muuten lähden viettää mun porukoille. Päästä porukoille. Mä kävin äitin kanssa kaupassa. Äiti osti mulle brainblastersejä. Ja mä ajattelin, että mä voisin syödä näitä videolla. Jotta tää touhu ei menisi ihan niin basic touhuksi, niin mä ajattelin, että mä syön 2 kerralla, koska mä kestän tosi hyvin kirpeyttä. Ja mä lisään tähän vielä vähän jännitystä sillä, että mä otan nää pois pakkauksesta ja lykkään tähän kippaan ja sitten lapikoin 2 kerralla suuhun. Joten mulle tulee itsellenikin yllätyksenä, että mitä mulle tulee. Mitä mulle tulee? Kuulosti tosi oudolta. Mutta tajusit varmasti pointin, joten aloitetaan. Mulla on täällä kipossa 6 brainblastersia. Täällä on 2 omenaa, 2 sitruunaa, 1 vesimeloni ja 1 mustikka. Ja ne on tullut oikeesti niin sekaisin, mulla ei aavistustakaan, että mikä noista on mikäkin. Joten aloitetaan. Nyt musta tuntuu, että mä en halua tehdä tätä. Mutta aloitin jo, joten bon appetit! Mä en pysty tähän. Siis mulla ei ole mitään hajua, että mitä mulla on suussa tai siis on. Nyt ei pysty puhumaan, pitää keskittyä. Okei, toi 1 on sitruuna. Kuolen. Kuolaa valuu. Okei, nyt alkaa helpottaa hetkellisesti. Ei helvetti. 2 ekasta selvitty. Mä en todellakaan oleta, että se olisi ollut noin paha. Okei, toi ensimmäinen 2 oli kyllä oikeesti tosi paha. Nyt mä koitan ottaa vähän rauhallisemmin. Mutta let's see. Ei taas sitruuna! Mä en pysty tähän. Mä en pysty tähän oikeesti. Mä kuolen. Pitäkää mulle kauniit hautajaiset. Ei helkkari. Kiva, mä pidän jotain ihan seksiääniä täällä. Nyt alkaa helpottaa. Vitsi, toi kielen takaus on ihan niinku pistelee ja polttelee samaan aikaan. Ja kuolaa valuu niinku ihan sikana suusta. Nyt on aika vetästä noin 2 vikaa brainblasteria naamariin. Ei voi olla ihan hirveän paha noin makuin puolesta, koska ainuttakaan sitruunaa siellä ei voi olla, kun mä oon syönyt jo 2. Mutta mulla on suu jo valmiiksi rikki, joten saattaa sattua anyway. No, katsotaan. Tää ei siis ois paha, jos mulla ei ois suu rikki noita edellisten jäljiltä. Joo. Kyllä tästä selvitään. Mun silmät alkaa vuotaa. Joo. Mun silmät vuotaa. Silmät vuotaa, tuskaa hiki pukkaa. Mutta
Mutta nyt alkaa helpottaa jo tosi paljon. Joo helvetti, ei enää ikinä. Vitsi kuumottaa kyllä poskia oikeesti ihan törkeästi tällä hetkellä. Mutta tässä oli tää mun vähän twistattu Brain Blaster haaste. Laittakaa peukkua ylös jos tykkäsitte, kommentoikaa whatever. Me nähdään seuraavassa videossa siihen asti. Moikka!